Morjesta! Pitkästä aikaa olisi luvassa ahtamisvideota, eli mulla on tämmönen Vaparin ahtamisprojekti tässä menoilla. Ollut 2-3 vuottakin jo menossa, mutta vähän ollut ongelmia ja sun muuta. Mutta tänään me asennetaan tämmönen FMU, eli Fuel Management Unit. Eli tää on tämmönen astetta parempi bensapaineen säädin. On nyt niin hienoa keliä, että pitää kerrankin pihalla värkätä. Elikkä, no täällä näkyykin meidän tää vanha bensapaineen säädi. Tämä on tämmönen peruskiinalainen. Elikkä tämä pitää bensapaineen vakiona ahdoilla. Mutta tämä uusi, tämä on vähän erilainen. Elikkä tämä toimii samalla periaatteella, mutta tämä ei pidä bensapainetta vakiona ahdoilla, vaan tämä kertoo sitä. Elikkä tällä saa jopa 12-kertaiseksi bensapaineen verrattuna tähän. Tämän näköinen härpäke ja tämä tosiaan SPA Turbo-merkkinen. SPA Turbo. Jos sitä löytyy kaikkea tämmöistä virityspalikkaa. Niin tämä on tarkoitettu vaparimoottorin ahtamiseen, mikä tässäkin on juuri menossa. Eli tämä on tämmöinen budjettiratkaisu, jos haluaa pitää alkuperäisen eku ja mahdollisimman pienet suuttimet tuolla noin, niin tällä sen voi saada toimimaan. Eli nyt meillä olisi ideana katsoa, että millaisille ahdoille tämä riittää pitämään seoksen tarpeeksi rikkaalla. Eli mullahan tässä oli semmoinen ongelma, tai no tässä nyt on aika paljonkin ongelmia. No, en mä tiedä, haluatte kuulla, mutta mä voin selittää, että tässä oli tosiaan ekumasteri, semmoinen pickback eku. Se oli sen vakio-ekun rinnalla ja sillä mä säädin map-anturiarvoja ja sun muuta pystyi tekemään. Mutta, tai tässä on maffi, tässä ei ole mappia, tässä on maffi, mutta sama periaate kumminkin. Sinne pystyy huijaamaan niitä voltteja, mitä sitä maffilta meni ekulle. Mutta kumminkin sitä mä en saanut tässä autossa toimimaan ollenkaan. Täällä on hitashin, tuolla näkyy hitashin eku. Sitä ei pysty ohjelmoimaan. Eli tässä on pakko käyttää jotain pickback eku tai jotain semmoista. Mutta mä en saanut sitä toimimaan ollenkaan. Tai sain toimimaan, mutta oli vaan liian paljon häiriötä. Että en mä pystynyt käyttämään sitä. Että mä en oikein tiedä, mistä se häiriö tuli sitten. Mutta se niin kuin pätki syytystä jatkuvasti. Että välillä saattoi toimia niin kuin muutaman minuutin hyvin. Sitten yhtäkkiä alkoi taas pätkimään syytystä. Ja mä en ikinä löytänyt mitään syytä siihen niin. Mä vaihoin kaikki anturit ja kaikki. Ei ollut mitään hyötyä, niin mä sitten otin pois sen Ecumasterin tuolta, se oli DET 3 plus se Ecumasterin tarkka malli. Ja mä ostin tänne nyt vähän aikaa sitten, täälläkin näkyy jo, täällä on tämmönen kuin E-Flex Plus, eli tämä on etanolimuutos, tämmönen sarja. Elikkä nyt mä pystyinkin ajamaan tällä vähän isommilla ahdoilla jo. Mut siitä tuli taas lisää sitten ongelmia. Elikkä bensalla, 98 mä pystyn ajaa tällä 0,2 baari ahdolla suurin piirtein. Ja 0,3 alkoi nakuttamaan sitten jo. Elikkä se ei ollut oikein toimiva ratkaisu, se. No, sitten mä laitoin tänne tuon etanolimuutossarja. No nyt sehän ei ole nakuttamaan ikinä. Etanoli. Tai no käytännössä ikinä. Niin nyt ei ole nakutuksen kanssa tai semmoisen kanssa mitään ongelmaa. Mutta se ongelma on nyt siinä, että seos on
huomattavastikin liian laihalla. Eli vaikka mulla on täällä tuo etanolimuutossarja, niin sehän rikastaa seosta sen noin 30%. Mutta nythän täältä loppuu suuttimet kesken. Eli täällä näkyy nämä suuttimet. Ne loppuu nyt kesken. Ja se on ongelma, kun käyttää vakio moottoriohjainta, mikä täälläkin on, tuo hitassin eku, niin se ongelma on, mitä? Lyö kissa tänne. Tuliko katsomaan? Voi voi. Ja mä puhun täällä yksin. Kyllä on typerää. Joo, niin tosiaan sehän ei toimi, tai sillä ei pysty laittaa kovin paljon isompia suuttimia, että se eku vielä toimii. Eli se tyhjäkäynti, kierroksesti ja matala kuormitustilanne, se on liian rikkaalla, jos vaihtaa isommat suuttimet. Tai no pystyy ihan vähän isommat, mutta ei kovin paljon. No, tähän on olemassa budjettiratkaisu. Eli juurikin tämä FMU. Eli tässä on niinku yhdistettynä tämä bensapaineen säädin ja sitten tässä on se kerroin, mikä säädetään tällä. Eli miten paljon tämä sitten nostaa sitä bensapainetta. Eli tämä on niinku 1-12 kerroin, minkä tällä pystyy säätämään. Joo, voi ettää. Niin nyt tekee jotain typerää täällä. Joo, ja sinnekö pitää mennä. Siellä voi haista vähän etanolia. Joo. Niin tällä nyt meidän pitäisi saada se seoshomma korjattua ainakin jollakin asteella. Elikkä tämähän ei oo, tai täällähän ei oo turboa, vaan täällä on remmiahdin. Täällä on Eaton M62. Ja tässä on ahto ja semmonen, mitähän mä nyt sanoisin, semmoinen puolipaaria tai jotain semmoista. Mutta ei tällä pysty ajaa semmoisilla ahdoilla, koska seos on liian laihalla. Bensalla seos oli järkevä noin 12,5 kaasupohjassa niillä 0,2 paari ahdoilla, mutta eihän se nyt hirveän tehokas sitten ollut kumminkaan. Etanolilla on älyttömästi tehokkaampi, mutta se seos on nyt se ongelma. Ja mä nyt kokeilen korjata se ongelman tällä näin. Mä en tiedä onnistuuko se. Mä nyt katoin muiden kokemuksia, niin se voisi onnistua. Tämä on tosiaan tämä merkki Spa Turbo. Miksi turbo? Täältä saisi kaiken näköistä näköjään. No, täällä näkyy nämä ja eikä tässä on tämä tuo FMU justiin. Ja tämä on tarkoitettu etanolille, eli tämä on toimiva etanolilla. Ja se justiin oli, minkä takia mä nyt päädyin tämän vaihtaa joka tapauksessa. Eli tämä vuoti etanolia joka välistä. Käytännössä joka välistä vuoti etanolia. Eli tämä on nyt se ongelma, että mulla oli pakko vaihtaa tuo. Ja toinenkin ongelma, eli täällä on AN6 nämä liittimet. Ja näihin sopii pelkästään tietynlainen letku. Ja tämä oikea letku, mitä justiin näihin liittimiin pystyy käyttämään, mikä tässä on, niin tämä ei kestä etanolia. Eli mä kerran jo voin vaihtaa nämä. Eli mä oon käyttänyt etanolia nyt noin puoli vuotta ehkä yhteensä. Ja mulla meni jo nämä kaikki, tai piti vaihtaa uusia kaikki nämä AN6-letkut jo. Ne oli hapertunut aivan pilalle. Eikä nuo ei kestä yhtään etanolia. Ja tää näkyy tätä etanolin kestävää letkua. Eli nyt on niinku aikamoinen downgrade, kun pitää palata tämmöisiin typeriin kiristimiin, mutta no, eipä sille mitään maha. Tämmöistä se välillä on tää elämä. No, ja tästähän puuttu tuo bensapaineen mittari, eli tuo puuttu tästä, niin mä ostin tähän erikseen tämmöisen palikaan sitten. Niin. Tää on PS siitä, mutta ne on ihan sama, ei se mitään haittaa. Mutta joo, tosiaan tuollainen tuli sitten siihen
tuolla ihan letkun väliin vaan. Ja tämä tosiaan tulee sitten paluulinjaa, mikä vaparista yleensä puuttuu. Eli sen paluulinjan tänne pitää asentaa. Mulla on sitä aiheesta muista video kyllä, kun mä tähän sen laitoin. Tein muutenkin näe sen bensapuolen silloin kuntoon varmaan 2 vuotta sitten tai jotakin. Vähän ollut tässä projektissa vähän tämmöistä kaikennäköistä ongelmaa. Ja tosiaan tämän bensapumpun mä tänne vaihoin. Mulla oli täällä tämmönen Valproon GSS 342, eli tuo 255 LPH perus Valpro. Tämä on aika hyvä, mutta tää ei tykännyt etanolista. Tämä alkoi pitämään aikamoista ääntä. Mitä koiraa? Koko ajan jotain pitää valittaa. Mitä teet siellä? Ja sä oot jumissa siellä ihan. Voi. Justiinsa. Niin tämä tosiaan alkoi pitää kauheata mekkalaa, niin mä vaihoin tämän isoveljen, eli se oli sitten se 450 LPH, mikä oli paksumpi. Mä voin pistää tähän kuvaankin vaikka. Tai mä nyt en alkuperäistä Valprota viittinyt ostaa, kun se oli joku 200 € tai jotakin, niin mä ostin Kiinan kopion, niin katsotaan nyt miten toimii. Mutta tämä mulla oli tässä autossa noin 2019, no lähemmäs 6 vuotta varmaan ja toimi hyvin, mutta nyt alkoi sitten ääntää etanolilla. Eli kesti sen noin puoli vuotta etanolia ja sitten alkoi pitää tämmöistä aikamoista mekkalaa. Niin ja tosiaan se meni sinne se isompi Valpro aivan melkein heittämällä, eli sinne piti pieni pala leikata, kun se oli tämä oli paksumpi tämä loppuosa tästä näin, niin piti sieltä pikkusen ottaa palaa pois, niin sen sai sinne niihin vakiomuoveihin modattua kiinni. Mut joo, lähdetään tästä asentelemaan seuraavaksi. Joo, tämä asennus ei ollutkaan ihan niin simppeli homma, elikkä mä tän tonne kytkiin, niin joo, niin tää vuoti niin kuin mikäkin seula, että joka liitoksesta, eli tuolta vuoti ja tästä vuoti. No näistä tiivistein-kohdista ei sentään vuotanut, mutta joo, niin täällä on tommoset kupariprikkaa, että mä tän toisen tästä tein, niin joo, en tiedä näkyykö sitä prikkaa ollenkaan. Mutta mä kuumansin sen punahehkuun vaan, niin jos se nyt se pitäisi tuolta, niin mä teen tälle sama homma. Tämä on ainakin jo ennen auttanut justiin, kun on tämmösiä kupariprikkoja, niin tuo lämmitys siihen pitoon. Näistä tulee paljon pehmosempia, kun nää lämmittää. No niin, nyt pysyy painejärjestelmässä. Eli käytännössä nuo kaikki kierreliitokset piti käydä läpi tuolla kierreteipillä ja mä tonnekin jouduin laittaa kierreteippiä sitten vielä. Ei pysynyt pelkällä kuparitiivisteellä. No nyt ei ainakaan vuoda enää mistään. Jees, oli yllättävän hankala saada tuo täysin pitäväksi. Joo, noita typeriä liittimiä pitää käyttää. Tai noita klemmareita. Täällähän olisi tuon nämä AN6 liittimet myös ja tämmöset vähän isommakin, mutta tarttis sen Tefloni AN6 tuon letkun ja mulla ei niitä ole niitä siihen kappaleita, eli näihin kuuluu semmoset erilaiset ne vastakappaleet sitten. Niihin AN6 letkuihin, mitkä on tarkoitettu etanolille. Paljon mieluummin mä käyttäisin kyllä semmosia, mutta ne maksaa niin paljon, että mä nyt en ainakaan tähän hätään niitä viitti hommata Suomesta. Ulkomailta ne saisi kohtuu järkevää hintaan kyllä. Ja tän tosiaan mä voin tänne siirtää, koska tämä oli näin iso tää mokkula. Ja tää painaakin törkeen paljon.
Siis se vanha on niinku ilmaa, kun tähän vertaa. Siis tää painaa ainakin 0,5 kiloa. Tämmönen alumiinipalikka. Yes. Sitten vois kokeilla vähän säätää tätä. Elikkä paine säätään tästä. Ja sitten tällä säätään se ahtojen kerroin. 1–12 pystyy säätämään sen kertoimen. Mutta joo, tossa on sitten vähän säätämistä. Sen pitää tehdä ihan ajamalla vaan. Ja sitten tätä säädetään aina. Ja tuon bensapumpun, mikä mulla on, niin pitäisi toimia 8 baariin asti. Eli kyllä sinne aika paljon saa laittaa kerrointa 0,5 baarin ahdoilla jo. No niin, nyt olisi ollut 10 minuuttia tuolla ja ihan vähän on paine laskenut. Enkä mä ainakaan ole näkevinään täällä mitään vuotoa. Tää pitää siis huomattavasti paremmin paineen tämä uusi säädin, kun vertaa siihen vanhaan paineen säätimeen. Eli mikä tuolla näkyy, niin tuo puhutte sen paineen tosi nopeasti, kun vertaa tähän. Eli ihan hyvältä kyllä vaikuttaa. Ja täällä on kiinnitys nippusiteellä. Väliaikainen ja katsotaan vaan, niin se on tuossa vuoden päästäkin vielä. Joo, semmoista se tahtoo olla. Joo, mä nyt heitän tässä vielä vähän, että tuo tosiaan tulee paluulinjaa. Ja tässä autossa ei ollut paluulinjaa ollenkaan. Elikkä tankilta tulee siis bensalinja tänne moottorille. Ja me tarvitaan bensapaineen säätimen asennukseen paluulinjatankille. Ja se tulee siihen paluulinjaan sitten se meidän paineen säädin. Elikkä me halutaan, että meillä on meidän se paine, mitä me halutaan säätää, että se on niin kuin tuo suuttimilla suutin kiskossa se paine. Niin mä en voi näyttää, elikkä täältä tulee tuo valkoinen tankilta. Se menee tuolta ja kiemurtelee täältä ja menee tänne suutinkiskoon tuuhon kohtaan kiinni. Sitten paluulinja. Sen mä askartelin lähtemään tästä tyhjennysventtiilistä tai paineentarkastusventtiilistä. Miten en halua ajatellakaan. Niin mä tein tähän vaan. Vähän tein patenttia tähän näin. Otan tuonne kierteet ja siihen kierteeseen mä ruosin nipan kiinni, mihinkä mä sain kiinni bensaletkuun. Eikä tämä teen nyt tästä. Mulla on tässä nyt tuo bensapaineen mittari tuossa välissä. Tuo nyt ei olisi pakollinen, mutta mä nyt haluan tommosen. Toivottavasti nulkitokset ei hirveästi ala vuotamaan. Sitten täältä tuli tämä paineen säädin. Ja tässä lukee, että inni, eli tuo inni. Ja se outti alhaalta tuo menee sitten sinne tankille. Ja se menee tuolta ja täältä. Ja se on tässä tuo, mikä menee tankille, tämä toinen valkoinen. Eli mä kytkin tuo paluulinja, tämä menee evap-linjaa pitkin. Eli entistä evap-linjaa, eli se on niinku bensatankin höyryjen sun muiden poistoon tarkoitettu linja. Mutta mä oon tästä poistanut kaikki sen järjestelmä. Se on ihan joutava muutenkin. Niin. Tuo käyttää niinku sitä linjaa nytten hyvänä, mikä menee tuolla auto alla pitkittäin. Mulla on sitä omaa videosta aiheesta kyllä. Sitten loppupätkän mä vedin vaan tanki sinne bensapumpun sinne kanteen. Vedin sinne sitten vaan laitoin sinne nipaan ja sinne tökkäsin kiinni bensaletkun toisen pään. Sinne mä voin tehdä laittaa pikkusen joku metrin pätkä ainakin pitää laittaa sinne letkua. Ja sitten tähän piti vähän laittaa letkua tietenkin tohon välille sitten. Mutta ei ollut mikään hirveä iso homma. Mutta mä joudun vaihtaa nämä letkut vielä. Eli tää on tää AN6-letkua. Ja tuo ei kestä etanolia. Mulla on samaa, mikä menee tankille tuolla sen paluulinjassa. Sinne tankin päälle. Sinne bensapumpulle. Niin senkin pitää nyt vaihtaa, koska mulla kesti vajaan puoli vuotta nuo letkut tässä. Nämä on siis kuukauden vanhat, nämä noin hyvässä kunnossa.
sattuu olla metrin pätkä vanhaa AM6-letkua uutta, niin mä nyt käytin ne, mutta mä hain Piltemasta sitä oikein etanolille tarkoitettua letkua, niin se on hyvä, eli se on niinku tätä, mitä tässä näkyy. Mun mielestä nyt on ollut enempää kuin tommonen pätkä vaan enää jäljellä. Säätään nyt se bensapaine ekana kuntoon, eli meidän pitää saada tonne jonnekin noin 50 se. Eli olisiko se nyt se 3,5 baaria, 50 PSI:tä. Jotain semmoista. Ulkoa nyt tommosta muistelen. En oo hetkeen näitä säätänyt, niin laitan näitä automobiilia käyntiin ja katsotaan, että minkälainen paine sinne on säädetty. Tai no tämähän ei lähde tätä käyntiin ollenkaan, jos se on liian pieni paine. Kuuluu tämmönen jännä vinkuna tuolta uudesta paineen säätimestä. Joo. Eikä siellä on aika lailla oikea paine varmaankin. Mennään katsomaan. Vuotaako muualta? Ei vuota. Tuolta vuotaa, joo. Sen pitää korjata. No joo, voidaan vähän enemmän sitten painetta täältä. Ja täältä vaan ruuvataan. Joo, eli tuolla etanoli vuotaa nyt suoraan tonne mun hihnan päälle ja kuuluu ihan järkyttävää vinkuna. Justiisa. Hirveä vinkuna kuuluu hihnasta. Se putoo suoraan tonne hihnan päälle. No, toivottavasti se ei ottanut hirveästi tästä nyt itteensä. Joo, ihan hyvältä paine näyttää. Eli tuo paluulinjan liitos tuolta vuotaa, pitää se korjata ja nyt on sitten paine säädetty kohilleen tuolta. Pitää kiristää tuo mutteri vaan tosta, eli siinä on tollainen mutteri, mikä pitää kiristää sitten. Jes, sitten päästään säätämään sitä kerrointa. No niin. Laitoin tuplakiristimet noin toisinpäin. Sitten päästäänkin säätää tätä täältä. No niin, tässä näkyy se seos tällä NS 0-asetuksella. Elikkä tässä se kerroin on 1, mikä on niinku normaalistikin noissa bensapaineen säätimissä. Elikkä tää menee seos semmoseen 14.7 tai jonnekin sinne. No joo. Sielläkin tuo vinkuu. No. Sitten kokeillaan säätää täältä tätä meidän kerrointa isommalla, eli tästä näin. No niin, nyt olisi säädetty. Mä tasaan kierroksen sitä kiristin. Ja mennään sitä samalla sitten tekee vaan uudestaan tuonne noin ja katsotaan, että vaikuttiko mitään. No niin, nyt olisi kierroksen verran kiristetty sitä
nappia tai pulttia sieltä. Nokellaan taas samassa vauhdissa tästä. Joo, kyllä nyt on rikkaammalla jo selkeästi. En tiedä miten paljon sitten, mutta on kyllä rikkaamalla. Kyllä, nyt on jo 13 tuttumassa, että tää alkaa olla aika hyvä. Joo, kyllä nyt on selkeästi parempi. Parempi oli nyt. Mä kiristin vielä puoli kierrosta, eikä nyt sitä 1,5 kierrosta kiristetty yhteensä. Käydään taas testiajolla. Se oli vähän parempi, ei ole nähdäkään niin iso ero. Eli mä nyt vielä kiristän puoli kierrosta. Eli sitten se on yhteensä 2 kierrosta kiristetty. Ja käydään se taas testiajolla. Eli tässä kävi nyt niin, että se meidän bensapumpun tuotto, mikä on siellä tankissa, niin sen tuotto ei riitä enää niin korkealla paineella, mitä me tänne laitettiin kertoimeksi. Eli mä veikkaan, että meillä on tuolla kerroin nyt jossain, lähempänä 10 kuin 1. Ja sen takia meidän bensapaine on nyt niin korkea tuolla ahdoilla jo, että se alkaa rajoittamaan sitä tuottoa, se pumppu jo. Eli pumpun tuottohan menee sillä lailla, että mitä vähemmän on painetta, niin sitä enemmän se tuottaa. Ja sitten kun paine kasvaa, niin se aika jyrkästi laskee sitten se bensapumpun tuotto sitten. Eli mulla on tuolla se 450 LPH, eli 450 litraa tunnissa on tuotto sillä meidän pumpulla, mutta se on matalalla paineella. Onko se jollain 3 baarilla tai jollakin semmosella. Mutta jos meillä täällä vaikka on 8 baaria, niin se tuotto on ihan älyttömästi pienempi jo niillä paineilla. Eli tässä kävi semmonen ongelma nyt, että meillä vaan ei bensapumpun tuotto enää riittäy niille paineille. Ennen kuin mä ostin tämän FMUn, ja näitä on siis muunkin merkkisiä tai muilla nimityksillä, eli tämä on sen Spa Turbon oma nimitys, se Fuel Management Unitti. Niitä on muillakin nimillä noita noin. Mutta mä kumminkin etin tietoa näistä näin. Ja mä löysin sen verran, että me saadaan tuolla noin 40% enemmän tavaraa suuttimista ulos, niin kuin enimmillään. Koska justi se bensapumpu paine nousee niin korkeaksi, niin että se ei vaan niin kuin tuota niin paljon. Ei pysty tuottaa tarpeeksi tavaraa ulos sitä niillä isoilla paineilla. Elikkä periaatteessa noilla vakiosuuttimilla, mikä tuolla on, niin ne vois riittää periaatteessa 0,4 baariin. Sitten toki ahdetut moottorit käy vähän rikkaammalla kuin vapaarit, mutta silti niitä jotain semmoista 0,4 baaria, että se voisi saada riittämään sinne asti. Ja no tämän mun testin perusteella se on aika niinku, pitääkin aika hyvin paikkansa varmasti. Eli me saatiin seokset sinne 13 pintaan säädettyä tällä, kun meillä oli tuo
säädettynä sinne 1,5 kierrokseen suurin piirtein. Mun pitää hienosäätää vielä vähän myöhemmin, mutta nyt silloin 2, mutta mä säädän sinne 1,5 kierrokseen sen niin. Ja siitä voisi kokeilla vähän vielä sitten hienosäätää, että saisiko ne pikkasen enemmän vielä tuottoa. Joo, eli sellainen värkkihän se on ja tuntuisi ihan toimivalta kyllä. Mutta yli 0,5 baari ahdoille en suosittele kyllä. Että sitten tulee vaan enemmän säätämistä, kun säätää seoksia, niin se voi olla aika hankalaakin tommosen kanssa sitten saada seoksia järkeväksi. Mutta joo, alle 0,5 baari ahdoilla tuo on yllättävänkin toimiva kapistus, että voin kyllä suositella. Ja tuohan oli tosi halpa, eli mä makson tosta toimituskulujen kanssa 70 €. Mä siihen punaiseen puntoon, kun mä sitä remmiahdioin silloin, milloinkohan mä se aloitin, 2019 tai jotain silloin, niin silloin mä tuommoista etin, mutta halvemmat, tai niin kuin kaikista halvimmat nuo oli yli 200 €. Ja nyt oli 70 € toimituskulujen kanssa, että oli kyllä tosi halpa. Niin oli pakko kyllä ottaa testiin ja tuntuisi kyllä aivan pelittävä, että ei niinku mitään ongelmaa. Saa nähdä, että miten hyvin tuo pelittää tuolla etanolilla sitten. Sehän oli kyllä, että pitäisi toimia etanolilla aivan täysin ja sen takia mä justiin tämän sitten ostin ja tuo oli kyllä kaikista halvinkin, minkä mä löysin, että ei ollut paljon järkeä niinku muuta edes miettiä. Niin, ja sitten mun sanoa vielä se, että ne ahdot, mitkä näkyy siellä mittarissa, ne näyttää 0,1 baaria liian vähän jostain syystä. Että se on vähän väsynyt se mun mittari tai jotain siinä. Että se on pikkuhiljaa näyttänyt koko ajan vähemmän ja vähemmän, en tiedä minkä takia, mutta joo, se näytti 0,1 baaria liian vähän nyt ahtoja. Että siellä oikeasti oli enemmän ahtoja, mitä se mittari näyttää. Mutta muutenhan se oli ihan hyvä ja sitten se AFR-lukema itsessään, mullahan on sillä se väärä, eli se on niinku bensalle tarkoitettu. Etanolille se olisi paljon niinku pienempi se lukema, mutta eihän sillä mitään väliä ole, mikä lukema siellä on, koska sehän tulee ihan lambda-arvon perusteella, niin vaikka se lukema siellä onkin pielessä, niin kyllähän seoksen tietä näkee muutenkin ihan hyvin. Joo, eli siis budjettiviritykseen alle puolikkaan ahdoilla, niin voin kyllä suositella. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!